videota, koska en tiedä. Mutta tänään kaveri tulee tänne 1:08. Ja otetaan sitten. Tämä näkyy vähän pimeästi, koska tuolla on lamppu, mutta kun tän laittaa päälle, tämän näin, niin se jää vähän tollaiseksi. Tuolla jossain reunoissa vaan on valoa. Joo. Ja tänne on tää oli joku turha juttu, en muista mikään. Mä tulen nyt kotiin. Se, että ei saa tulla Ellan huone mun ja sitten kopota. Sitten täällä toisella puolella lukee, saa tulla 11 vuotta. Tule vaan. Hieno korpuu. Jos joku on katsonut sen joululahjavideon, mutta poistui koko video. Joo, mutta tää oli vaan tällainen tylsä video. En tiedä mitä video, mutta kerroin vain mitä tapahtui. Moikka!